Oletteko ajatelleet koskaan, mikä on maapallon suurin salaisuus? Ajatelkaapa nyt. Mikä se voisi olla? Se on ihminen itse. Eli jokainen teistä on maapallon suurin salaisuus. Me luulemme, että me tunnemme itsemme, perheenjäsenemme, ystävämme. Ei alkuunkaan. Sillä esimerkiksi lääketieteellisessä tiedekunnissa ei opeteta lääkäriplantuille, mitä on olla ihminen tällä planeetalla. Meille opetetaan kyllä tietysti fysiologiaa, meille opetetaan anatomiaa ja vaikka mitä muuta, mutta meille ei koskaan opeteta virallisesti, mitä on olla ihminen, mikälainen ihmiskäsitys, ihmiskuva pitäisi olla. Medisiinisti voidaan todeta, ja sen useimmat ovat unohtaneet myöskin kollegoista, että 87% yleisesti ottaen aivoistamme on vettä. 87%. Ja noin 70% ruumistamme on vettä. Vetskana, verenä, sappena, etc. Siis me olemme vesiolentoja, ja kun krematorio ottaa ruumiimme haltuun, niin siitä jää ehkä pari kiloa. Kaikki muu vesi on haihtunut ja energia on lähtenyt pois. Ihminen on elektromagneettinen olento. Energia ja Einsteinin mukaan energia ei koskaan häviä, vaan muuttaa vain muotoa. Ja minkälainen on tämä ihminen? Tämä ydinihminen. Lääkärit puhuvat psyykkestä. Lääkärit puhuvat myöskin tajunnasta, tietoisuudesta, älystä. Mutta kysykääpä joskus, minkälainen tämä tajunta on, minkä värinen, minkä muotoinen, missä se sijaitsee? Useimmat luulevat, ja tämä on vanhanaikainen käsitys, että meidän tajuntamme sijaitsee aivoissa ja aivosoluissa. Sekään ei pidä paikkaansa enää. Olin Oslon yliopistossa tässä syksyllä, jossa Harvardin yliopiston erittäin tunnettu professori Noam Chomsky piti luennon parille tuhannelle opiskelijalle. Ja hän muun muassa mainitsi, että aivot ajattelevat. Kyselyvaiheessa minä nostin käteni ylös ja sanoin, että herra professori, se on vanhanaikaista tietoa, mutta tehän ette olekaan lääkäri. Te olette filosofi muun muassa. Ja hän oli tietysti vähän häkeltynyt, että kukaan muu ei uskaltanut vastustaa hänen mielipiteitään, hän on maailman kuullut. Mutta lopulta hän alkoi myönnellä, että niin onhan sitten semmoiset kuin fantomikivut, kun esimerkiksi ihmiseltä katkaistaan käsi tai jalka, niin tuntuu siltä, että se olisi kuitenkin jollain tavalla energisesti läsnä ja olemassa, jopa joskus kivulias. Mutta suuri osa ihmisistä ei todellakaan tiedä, mitä on olla ihminen ja miksi me jokainen olemme valinneet tulla tänne Suomeen, ensin tietysti maaplaneetalle. Universumihan ei koskaan pääty, sanoi Buddha. Miksi me olemme valinneet Suomen, tämän planeetan, nämä vanhemmat? Koska meidän tajuntamme ja tietoisuutemme, joka ei koskaan voi kuolla, energia ei siis koskaan häviä, muuttaa vain muotoaan, on itse valinnut kaikki olosuhteensa. Ja kun me ihmettelemme monta kertaa, kun elämässä tapahtuu vastoinkäymisiä, me unohdamme sen asian, että me olemme ennen tähän ruumiiseen syntymistämme, ennen kuin me kiinnitymme tähän sikiöön, me olemme itse niin sanottujen opettajiemme kanssa valinneet kaiken, mitä meille tapahtuu, myöskin vastoinkäymiset, joiden tarkoituksena on luonnollisesti opettaa meitä, kasvattaa meitä henkisesti. Me emme siis koskaan voisi syyttää muita vastoinkäymisistä. Ja kun me emme opi, niin kovalla opetetaan. Minulla on ollut esimerkiksi 9 auto-onnettomuutta ennen kuin lopetin ajamisen. Ja tajusin, että nyt on jossain asenteissa vikaa. Nyt täytyy muuttaa asenteita. Jokaiseen asiaan, joka on tärkeä, on aina syy. Ja se syy ei ole suoraan selvä, vaan se tulee meille vähitellen. Jos me ajattelemme esimerkiksi ulkoavaruutta, niin karkeasti ottaen kaikki tiedot, mitä te olette saaneet NASAlta, on valetta. Tämä on aika kova väite, mutta mä voin pystyä todistamaan sen. Mä olen keskustellut astronauttien kanssa, mä olen keskustellut miehen kanssa, joka itse käveli kuussa, mä olen keskustellut kosmonauttien kanssa, ja niillä on vaitiolovelvollisuus, paitsi silloin, kun ne antavat disinformaatiota, eli väärää tietoa, käskystä. Ja minkä takia ne antavat väärää tietoa? Sen takia, että poliitikothan määräävät, mitä he saavat sanoa ja mitä armeija tekee. Mutta kuka määrää näitä, poliitikkoja ja armeijoita? Tänä päivänä se on, sanoisinko, sionistinen eliittiryhmä, joka omistaa suurin piirtein kaikki tiedotusvälineet.
jossa Robert Murdoch on mukana, David Rockefeller, Kissinger ja muut kumppanit. He antavat määräyksiä eräissä salaisissa kongresseissa kaikille niille, jotka sinne on kutsuttu, maanpäämiehet, pääministerit, kuninkaalliset ja niin edelleen. Muista, kun Lipponen oli ollut Bilderbergien kokouksesta ja kun hän tuli takaisin, hän sanoi, öljyn hinta on korotettava. Se oli käsky. Ne on juoksupoikia. Ja he tottelevat, koska muuten voi tapahtua ikävyyksiä. John F. Kennedy hän murhattiin sen takia, että hän aikoi panna CIA:n tuhansiksi kappaleiksi ja kertoa meidän kosmisista yhteyksistämme. Nyt huhtikuussa viime vuonna olin Amsterdamissa Secret Space Program -seminaarissa, jossa muun muassa kerrottiin, otettiin esille, mitä me tällä planeetalla tiedämme, nyt vaikka omastakin aurinkokunnastamme. Kävi ilmi, että 2 kertaa viikossa raketit lentävät kuuhun. Kävi ilmi, että Marsissa lennetään jatkuvasti. Ja siellä on suuri kaupunki. Siis maanpäälliset ihmiset ovat muuttaneet Marsiin. Tiedemiehet varsinkin. Kävi ilmi, että Saturnukseenkin lennetään. Ja se oli space pilotiksi itseään kutsua Mark Richards, joka paljasti asian ja sanoi, että hän lensi aidolla UFOlla, siis aidolla avaruusaluksella, joka alun perin on tullut toiselta planeetolta, eikä millään venäläisten tai amerikkalaisten man-made aluksilla, joita meistä kukaan täällä, jos semmoinen tulisi tänne ylös, niin me ei pystytä sanomaan, onko se aito vai onko se ihmisten tekemä. Ja se, mikä oli hämmästyttävää hänen kertomuksessaan, oli se, että tällä aluksella oli tajunta. Kuinka voi aluksella olla tajunta? Ja hän tietysti ohjasi omalla ajatusenergiallaan. Kun ihmiset käyttävät yleensä alle 10% aivojensa kapasiteetista, ja meidän aivojemme nopeus noin ajatuksiin on noin 5000 bittiä sekunnissa, niin me olemme hyvin, hyvin alkeellinen rotu verrattuna muiden planeettojen asukkaisiin. Tänä päivänä tietokoneet ovat ylittäneet totaalisesti ihmisten kapasiteetin. Jo monta vuotta sitten kuulin, että NSA, National Security Agency Amerikassa, suurin tiedustelupalvelu, joka pystyy lukemaan jokaisen meistä ajatussignaalitkin halutessaan, niin sillä oli silloin jo vuosia sitten 280 triljoonaa floppia sekunnissa tämä nopeus. 280 triljoonaa sekunnissa. Eihän meidän 5000 bittiä, niin aivojen kapasiteet pysty edes käsittelemään tämmöisiä lukuja. Ja nyt, niin kuin sanotaan, että noin 18 kuukaudessa, niin nopeus aina tuplaantuu. Me olemme menossa yhteiskuntaan, jossa tietokoneet hallitsevat meitä, ja meistä tulee renkejä eikä päälliköitä. Ja se on hyvin pitkällä jo tänä päivänä. Jos ajattelemme ihmisenä olemista, niin mulla on tässä tämmöistä vähän vanhaa statistiikkaa vuodelta 1985, jossa kysyttiin eri Euroopan maissa, ja myöskin Amerikassa ihmisiltä Gallupissa heidän kokemuksiaan telepatiasta, selvänäköisyydestä ja yhteydestä kuolleiden ihmisten energiaan. Ja on mielenkiintoista, että CIA esimerkiksi kouluttaa omia agenttejaan automaattikirjoitukseen ja ruumista poistumisilmiöön, jota käytetään vakoiluun ja avaruustutkimukseen. Sen takia skeptikkojärjestö perustettiin myöskin CIA:n toimesta, että ihmiset eivät saisi tietää totuutta. Meillä on siis akateemisia virallisia skeptikoita, jotka pistävät matalaksi kaikki tiedot. He saavat siitä hyvän palkan. Joka tapauksessa tässä Gallupissa todetaan näin, ja nykyisin tarvitsen jo tuolta silmälaseja aika reippaasti. Niin tässä sanotaan, että Euroopassa, kun Euroopan maat oli pantu yhteen, niin on 32% ihmisistä, jotka väittävät, että heillä on telepaattisia kokemuksia. Sitten 30% väitti, että heillä on selvänäköisyyttä. Ja 25% väitti, että heillä oli kontaktia kuolleisiin. USA:ssa luvut olivat paljon avoimempia, koska amerikkalaiset ovat hyvin, hyvin avoin yhteiskunta, ainakin näissä asioissa, vaikka sitten pistetäänkin lukko päälle, kun ruvetaan niin kuin oikein vakavissaan puhumaan. Ja USA:ssa oli jopa 58% ihmisistä, siis yli puolet asujaimistossa, sanoivat, että he ovat telepaattisessa kontaktissa. Selvänäköisyyttä oli 34% ja kontaktia kuolleisiin 27%.
Ne on aikamoisia lukuja, mutta Islanti oli kyllä kaikkein paras. Islanti totesi muun muassa, että 41% Islannin kansasta, jota on noin 330 tai 360 000 tänä päivänä, siis 41% väittää olevansa kontaktissa kuolleiden energioihin. Ja eihän voi kuvitella, kun silloin, tämä oli siis 85 Gallup, silloin psykiatrinen tautiluokitus, Diagnostic Statistical Manual for Mental Disorders, piti kaikkia henkilöitä, jotka väittivät olleensa UFO-kontakteissa tai kontakteissa kuolleisiin skitsofreeneina. Se oli skitsofrenian oire vuoteen 1993 saakka, jolloin protestit Euroopasta tulivat niin suuriksi, että he joutuivat muuttamaan tätä DSM-luokitusta numero 4 ja sanoivat, että se on periaatteessa spiritual and religious problem, eli henkinen ja uskonnollinen probleema. Eihän se sitäkään ole. Mutta tällä tavalla yritetään leimata ihmiset siihen tilanteeseen, että he eivät uskalla kertoa näistä kokemuksista. Ja kuten Gallupit toteavat, niin paranormaalit ihmiset ovat, tai paranormaalit ihmiset kokevat ihmiset, ovat majoriteettina. Kaikkiaan 67% eri kansakunnista ainakin kerran elämässään on kokenut ruumista poistumisilmiön tai telepatian tai kontaktin kuolleiden energioihin. Eli ei valtaosa ihmisistä ole mielisairaita. Mutta kun halutaan peittää todellinen totuus maapallolla, niin nyt DSM-5, siis tämä seuraava tautiluokitus, joka tulee vuonna 13 keväällä, ja on Amerikan psykiatriyhdistyksen kehittämä, se on leimannut kaikki ihmisten kokemukset mielisairaaksi. Jos olet ujo, olet mentaalisesti häiriintynyt. Jos et ehdi peseytyä, haiset vähän hielle, niin olet sitten mentaalisesti häiriintynyt. Jos olet tyttö ja leikit autoilla ja poikien lelulla, sulla on seksuaalinen identiteettiprobleema. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Tämä on täysin mieltä. On muistettava, tämä ei ole, vaikka ihmiset luulevat ja varsinkin psykiatrit, tämä ei ole mikään medisiininen tautiluokitus, vaikka se on sitä virallista. Tämä on ainoastaan ja vain poliittinen dokumentti, joka isketään lääketieteen opiskelijalle jo päähän, jolloin niillä ei ole mitään mahdollisuutta tehdä muuta kuin vääriä diagnoosia. Ja tämä on hyvin vakava asia, kun ottaa huomioon, kuinka paljon ihmisillä on kokemuksia toisilta dimensioilta. Olin juuri torstaina Helsingissä maanpuolustusyhdistyksen kokouksessa, jossa Martti Ahtisaari piti erittäin hyvän luennon noin yleisesti ottaen tilanteesta. Me ei kosketeltu paljon NATOa, koska edellisellä kerralla, kun hän luennoi 4 vuotta sitten, niin jouduin taas opponeimaan, koska hän haluaa Suomen NATOon. Ja minä sanoin vain, että minä olen ollut 20 vuotta nyt ulkomailla ja 17-18 vuotta Norjassa NATO-maassa. Ja tiedän, mitä se on. Ne ovat totaalisessa kontrollissa. Niillä ei ole mitään sanomista omiin asioihinsa. Niiden on pakko ostaa amerikkalaisia hyökkäyslentokoneita, jotka maksaa hurjasti enemmän kuin ruotsalaiset puolustukseen tarkoitetut. Niiden koulusysteemi on amerikkalainen ja Euroopan huonoin. Ja terveydenhuolto ajettu alas ja muuta. Tähänkö me haluamme? No, jokainen päättää. Nythän meillä on presidentinvaalit. Joka tapauksessa lääketieteessä ei oteta edes huomioon sitä, että astronautit ja kosmonautit koko ajan lentävät avaruudessa. Ja eräässä tässä maanpuolustuskurssiyhdistyksen kokouksessa monta vuotta sitten luennoitsijana oli NATOn Euroopan päällikkö, kenraali George Jolan. Ja minä aina esitän kysymyksiä näille herroille. Ja kysyin häneltä, että mitä mieltä hän on siitä, että heidän oma NATOn raportti vuodelta 1964 on niin salainen, että silloin tehtiin vain 15 kappaletta koko maapallolle 3 kielellä. 15 kappaletta. Ja siinä lueteltiin syyt, miksi suurelle yleisölle ei saa kertoa meidän kosmisista kontakteistamme. Ja arvatkaa vaan, mikä oli ensimmäinen syy. Se ei kyllä varmasti tule ensimmäiseksi mieleen. Se oli teologinen. Kaikkien uskontojen dogmat sortuvat. Ei mikään niin sanottu jumalakäsite, mikä se ikinä kenelläkin on, mutta dogmat. Ja kaikkien uskontojen pyhät kirjat myöskin joudutaan myöntämään, että ne on ihmisten tekemiä. Tosi voi sanoa, että Raamattuhan on täys kertomuksia, kuinka tuliset vaunut taivaalla lentävät ja kuinka sikarimuotoiset tai semmoiset lentävät kirjakäärät
lentävät taivaalla. Ja kuinka Hesekielin kirjassa semmoiseen vaskiseen asuun pukeutunut henkilö, joka näytti vähän ihmiseltä, mutta ei oikein ihmiseltä, kun oli melkein kasvot, jotka näytti vähän linnulta tai leijonalta tai joltakin niin kuin eläimeltä, joka tuli antamaan neuvoja maan päällä ihmisille. Ja kaikki ihmiset, jotka olivat läsnä, eivät kuulleet näitä, vaan yksi varsinkin kuuli. Ja tämä vaskimies oli sanonut tälle, että ota tämä ja syö tämä kirjakäärä, siis tietoa. Ja kyllä se totuus on siellä, mutta se pitää osata tulkata tietysti. Ja toinen syy tässä Naton raportissa oli se, että ihmiskunnan ego sortuu. Mehän saamme totaalisesti väärää tietoa NASAlta ja sitä, että ehkäpä jossain Marsissa on bakteereita. Ehkäpä jossakin on vettä. Ja nyt me haemme kovasti erilaisia planeettoja, joissa voisi olla elämää. Me tietää varsin hyvin, kun ne lentää sinne jatkuvasti, että elämää on. Mutta se, mikä on pelottavaa ehkä meille, on se, joka kävi ilmi muun muassa, kun Siljan Ringens UFO-ryhmä Ruotsissa kysyi kaikilta viranomaisilta, että saavatko ruotsalaiset olla yhteydessä ulkoavaruuden asukkaisiin. Nimittäin vuonna 1969, kun me mentiin virallisesti amerikkalaiset kuuhun, Marsissa me oltiin jo vuonna 1962, niin vuonna 1969 tuli sääntö, että amerikkalaiset eivät saa olla yhteydessä ulkoavaruuden asukkaisiin. He joutuvat vuodeksi ilman oikeudenkäyntiä vankilaan ja sen jälkeen suuret sakot. Lieneekö se edelleenkin voimassa, en tiedä, mutta luulisin, että on. Ja Siljan Ringens UFO-ryhmä sai sitten kaikilta näitä viranomaisilta vastauksia, jotka olivat hyvin mielenkiintoisia. Tulliviranomaiset ilmoittivat, että ei heillä ole mitään vastaan, että ulkoavaruudesta tulee ihmisiä. Ilmeisesti ne ei tarvitse edes passia tai viisumia. Sosiaali- ja terveysviranomaiset ilmoittivat, että tämä menee heidän kompetenssialueensa ulkopuolelle. Ja jokainen instanssi ilmoitti, että se ei niin kuin kuulu heille. Mutta yksi instanssi, ja se oli maatilahallitus, antoi hyvin mielenkiintoisen vastauksen, että jos joudutte ulkoavaruuden asukkaiden kanssa tekemisiin, ottakaa yhteyttä läänin eläinlääkäriin. Miksi näin? Koska he tietävät, että monet ulkoavaruuden asukkaat ovat eläinten näköisiä ruumiillisesti. Ja mehän pidämme kaikkia, jotka eivät ole ihmisruumiin muotoisia, niin meitä alempiarvoisina. Ja vaikka ne ovat eläimen muotoisia toiset, niin ne ovat moraalisesti, eettisesti ja teknisesti huimaavasti meitä edellä. Ainakin tuhansia, joidenkin mielestä vain miljoonia vuosia edellä. Ja ilmeisesti aina he käyttävät telepatiaa, se on heidän kielensä, myöskin meidän kanssamme. Kolmas syy tässä Naton salaisessa raportissa oli, miksi ihmisille ei anneta tietoja, oli meidän ekonomia, joka tulee täysin muuttumaan, sortumaan ilmeisesti, mikä on tapahtumassa. Ja neljäs syy oli, että meidän fysiikan lakimme, niin kuin meidän tieteemme tuntee, niin ne eivät päde avaruudessa. No huvittiko tässä Norjassa, taisi olla ihan pari-kolme viikkoa sitten, niin lehdistössä oli, että nyt ovat maan ihmiset ylittäneet valonnopeuden. Se on aika naurettavaa, koska vuonna 1990 asuin Genevessä ja silloin oli puolustusvoimien, siis meidän ilmavoimien komentaja oli Rauno Meriö. Ja Yleisradio halusi tunnin ohjelman, että keskustelemme näistä asioista. Ja Rauno Merja on hieno mies, joka on pannut CV-hensä, siis ansioluettelonsa muistaakseni silloin jo, että niin ihmisenä oleminen tai tämmöinen kasvaminen oli hänen harrastuksensa. Ja hän kertoi silloin, että japanilaiset ovat jo ylittäneet valon nopeuden. Siis 1990. Ja nyt se on suuri uutinen maailmalla, että nyt ollaan tehty näin. Eli kaikki, karkeasti, kaikki suuret löydökset, niin tieteessä kuin varsinkin militäärissä, on 30-50 vuotta vanhaa tietoa, kun se annetaan suurelle yleisölle. Minusta tämä on täysin väärin. Ja toisaalta, sitten kun on suuressa asemassa, niin kuin Kennedy tai jotkut muut, niin kun he yrittävät sitten antaa sitä oikeata tietoa, niin valitettavasti he siirtyvät toiselle dimensiolle hyvin nopeasti väkivaltaisesti. Nythän esimerkiksi Obama kirjoitti 31.12. lakimuutoksen tai uuden lain, jossa todetaan, että heillä on oikeus pidättää kuka tahansa, lähinnä amerikkalainen, missä tahansa, miten pitkäksi aikaa tahansa, ilman advokaattia ja ilman minkäänlaista niin kuin oikeudenkäyntiä. Tähän on täyttä mielivaltaa, terroristivaltio. Tähän ollaan menossa. Natsivaltio
mentaliteetti on nyt Amerikassa ja se leviää koko ajan maapallolla. Eli ihmiset on otettu uhkaksi meidän niin sanotuille johtajillemme. Ja miten silloin tehdään? Käytetään niin sanottua ET-teknologiaa. Mehän olemme saaneet hurjasti tietoja muutamista krassaneista ufoista, jotka on esimerkiksi USA:ssa Utahin valtion nelikulmiossa, jossa on Arizona ja Utah ja pari muuta, Colorado, niin ne on, siellä on hirveän voimakkaat radarit, nämä tutkat, niin ne on vaikuttaneet näihin aluksiin, että ne on krassannut. Ja niistä on sitten saatu sitä tietoa, jota me olemme käyttäneet, siis maan ihmiset, rakentaessamme itse omia avaruusaluksiamme. Eli vaikka ne ovat ylivoimaisia meihin nähden, niin hekin voivat joutua tällaisiin tilanteisiin, onnettomuuksiin. Ja myöskin eläviä humanoideja on saatu kiinni. Ja jopa Pentagonissa 50-luvulla kerrottiin, että siellä oli töissä eräs humanoidi. Tunnen henkilökohtaisesti erään henkilön, amerikkalaisen upseerin, joka kertoi, että hänen esimiehensä oli kerran kysynyt Pentagonissa humanoidilta, jonka kanssa hän teki yhteistyötä, että mitä hän on mieltä maanpäällisistä ihmisistä. Hän oli hetken hiljaa tämä humanoidi, joka oli ihmisen muotoinen. Ja sanoi, että te olette erittäin alkeellinen rotu, te olette erittäin kehittymätön rotu, te olette erittäin aggressiivinen rotu ja sitä paitsi te haisette pahalta. No, kun ajatellaan, mitä maapäällä tehdään tänäkin päivänä, sotia. Ja minkä takia? Öljyä. Wesley Clark, joka oli Naton päällikkö Euroopassa muutamia vuosikymmeniä sitten, sanoi, että kaikki sodat suunnitellaan ainakin 20 vuotta etukäteen. Ja silloin hän sanoi, että suunnitelmat olivat silloin Afganistan, sitten Irak, sitten Libya, sitten Iran ja sitten vielä pari Afrikan valtiota, Sudan taisi olla ja Somalia. Ei ollut Nigeria, jolla on paljon öljyä, ehkä se öljylöydös tuli sitten paljon myöhemmin. Amerikka tarvitsee öljyä, 94% öljystä tulee Amerikan ulkopuolelta. Ja nyt Norja on oikein pahassa jamassa, koska Norja löysi jälleen valtavat uudet öljylöydökset. Norja on hyvin erikoisessa asemassa, koska norjalaisia on käytetty, sanotaanko, koe-eläiminä, koe-henkilöinä, niin mielisairaaloissa kuin vankiloissa. Ja ilmeisesti meilläkin on jossain määrin tämmöistä toimintaa, mutta ei niin pahasti, koska USA:ssa lait ovat erittäin kovia ja kaikki tämmöiset korvausvaatimukset ovat aina miljoona luokkaa dollareina. Nyt sitten tapahtui tämä terrori-isku. Minulla oli aika järkytystä huomata, että on olemassa niin sanottu terrorismiteollisuus. Ja me olemme menneet nyt niin pitkälle, kun me pystymme menemään muun muassa planeetta Arcturukseen, jossa meillä käytän sanaa me, kun tarkoitan maanpäällisiä ihmisiä, varsinkin amerikkalaisia ja amerikkalaisia upseereita. Meillä on vaihto-oppilasohjelma heidän kanssaan. Ja varovaisesti yritetään antaa ihmisille tietoa näistä asioista, koska se tehdään Hollywoodin kautta. Hollywood on täydellisesti New World Orderin, uuden maailmanjärjestön niin kuin kontrollissa, ja saa käskyjä, minkälaisia filmejä tehdään. Jos muistatte, niin Clint Eastman, vai mikä se nimi oli, Eastwood taisi olla, niin hänhän teki semmoisen filmin, jossa tuli valtava tsunami ja kohta tuli Japan. Mä näin sen filmin ja mä kauhistuin, kun mä näin niitä aitoja Japanin kuvia, että maanjäristys ja tsunami. Ja sinä päivänä, kun se tsunami tuli ja se maanjäristys, niin todettiin, että Alaskassa on tämä harppi, maapallon suurin pulssiase, joka voi tuhota 4000 mailin päästä kaiken suurella elektromagneettisella pulssilla, niin se oli täydellisessä korkeassa niin kuin aktiviteetissa 3 päivää, kun Japani jysähti. Se on ollut aktiviteetissa silloin, kun Haiti jysähti, aktiviteetissa silloin, kun tuo Kiinan asevarasto, 70 000 ihmistä kuoli olympiavuonna, ja Chilessä ja joka paikassa. Ja miksi näin tehtäisiin? Ilmastoa käytetään aseena. Se on virallista ja 77 YK:n yleiskokous kielsi ilmaston käyttämisen aseena, mutta YK:han on aika hampaaton. Miksi näin tehdään? Kun ajatellaan, että meillä todellakin on kontakteja ja maailmankuva laajenee. 1992 oli Rion
Earth Summit-konferenssi, jossa Norjan pääministeri Gro Harlem Brundtland, silloinen pääministeri, oli hyvin, hyvin keskeisessä asemassa. Ja siellä julkistettiin YK Agenda 21. Klikatkaa se vaikka tuota Googlesta. Ja siinä sanotaan, että 85% maailman väestöstä tulee eliminoida. 85%. Meitä on niin sanotusti liikaa. Minä kyllä opponeeraan tätä, sillä numero yksi, nyt kun meitä on 7 biljoonaa, niin oletteko huomannut, että nämä luvut voidaan kääntää miten tahansa. Meillä ei koskaan kerrota, kuinka paljon ihmisiä kuolee, montako biljoonaa ihmistä on kuollut. Meille vaan kerrotaan, montako on lisääntynyt. Että on täysin mahdollista, että se on vasta puolet vähempi. Mutta USA:ssa on Georgian osavaltiossa Stonehengea muistuttava kivi tuota, tämmöinen rykelmä, josta väitetään, että ei kukaan tiedä, kuka se on tehnyt. Ja siinä sanotaan, että maapallon väestö ei saa ylittää 500 000. 500 000! Eli meille tulee aikamoiset rytinät, jos ei nyt jotakin heräämistä tapahdu maapallon ihmisissä. Ja olen sitä mieltä, että heräämistä tapahtuu. Aivan koko ajan heräämistä tapahtuu. Wall Street Journalin nämä protestit ja muut vastaavat, varsinkin nuoriso, joka lukee muutakin kuin New York Timesia tai näitä vanhoja lehtiä, he ovat avainasemassa muuttamassa tätä maailmaa. Maailma täytyy muuttua, sillä jos ei se muutu, niin todella suunnitelmat sitten toteutuvat. Mutta jos ajattelemme meidän omaa yksilöllistä dataohjelmointiamme, niin me tiedämme, että me voimme muuttaa. Ei se ole kiveen hakattu. Mutta se on kyllä lainausmerkeissä kiveen hakattu, että me synnytään tänne, valitaan nämä rodut ja sukupuoli ja vanhemmat, ja sitten milloin me lähdetään pois. Siis mehän emme kuole, mutta ruumis kuolee. Ja valitettavasti medisiinassakaan ei kerrota, että on eri asia, onko kyseessä auto vai auton ajaja. Jokainen meistä tietää, mikä ero siinä on. Ja tämä auton ajajahan on me itse. Tämä on se meidän psyykkemme, tajuntamme, tietoisuutemme, meidän valoruumimme, jolla ei siis ole sukupuolielimiä, joka on hyvin mielenkiintoista. Eli fyysisessä ruumissa on, mutta ei siinä ydinihmisessä. Ja se ydinihminen ei voi koskaan kuolla. Olin vuonna 1990 myöskin Moskovassa UFO-konferenssissa. Ja meitä oli vain 4 henkilöä länsimaista, 400 osanottajaa, ja se oli avoin kaikille. Mutta hämmästyttävästi siellä oli erittäin paljon generaaleita, erittäin paljon everstejä, kosmonautteja, pilotteja, siis totaalisesti creme de la creme tällä alalla. Ja minä jouduin istumaan erääseen paikkaan sinne, niin kohta tuli heti mies tänne ja mies tänne. Ja olen ollut 2 kertaa naimissa suomalaisen upseerin ja norjalaisen upseerin ja haistan ne kerta kaikkiaan. Ne on jäykkäniskaisia ja ne käyttäytyy hyvin kohteliasti ja muuta. Ja kun se toinen mies lähti pois, niin mä kysyin tätä toiselta, että mikä sun sotilasarvo? Se oli vähän niin kuin, että mistä sinä tiedät? Mä sanoin, tiedän, että sä oot upseeri. No hän on eversti. Mä sanoin, että tämä toinen. Vähän se kiemurteli ja siinä ja sanoi, että no, se on mun esimieheni, se on kenraali. Ja sen jälkeen mä en päässyt menemään, en mihinkään. Ne seurasi mua ihan jatkuvasti. Mutta ei mitään pahaa tapahtunut. Ja siinä kongressissa mua hämmästytti kaikkein eniten se, että siis venäläiset antavat 90 sellaista tietoa, mitä ei ollut koskaan annettu vielä länsimaissa, ei missään UFO-konferenssissa. Ne siis antoi enemmän tietoja. Ja se, mikä hämmästytti kaikkein eniten, oli se, että he olivat erittäin hengellisiä, spirituaalisia. Eli me, esimerkiksi Zemlinski oli semmoinen suurikokoinen, parimetrinen fyysikko, joka kertoi UFO-asioista, että se on niin kuin masina, joka lentää tietysti, mutta että sillä on myös tajunta, se on myös hengellinen. Moni asia meni kyllä multa niin kuin hilseen yli, mutta kaikkein hämmästyttävin oli hänen lausuntonsa, että universumi on elävä olento, emmekä häpeä sanoa, että se on Jumala. Ateistisessa Neuvostoliitossa, virallisessa kongressissa vuonna 1990. Sitten kun kongressi oli ohi, niin ja osanottajista oli paitsi minä, joka olin saanut tietää asiasta ja aina tummin nokkani paikkoihin, joihin ei pitäisi, mutta aina saa tietoa, niin yksi amerikkalainen oli kenraali, joka oli USA:n armeijan tiedustelupäällikkö. Toinen oli amerikkalainen journalisti, joka on nykyisin naimissa amerikkalaisen Everstin kanssa, John Alexanderin kanssa, joka on ehkä sen maan
tunnetuin asiantuntija sekä UFO-asiassa, mind-kontrollissa että kuolemanrajakokemuksissa. Ja sitten, sitten oli amerikkalainen psykiatri, joka piti siellä pienen esitelmän etukäteen pyydettynä ja aloitti sanomalla: "In the United States, people dealing with UFOs are not credible people." Eli ne ihmiset, jotka on UFOjen kanssa tekemisissä, niin ne ei ole niin kuin kunniallisia kunnon ihmisiä. Mä kauhistuin aivan hirveästi. Mutta en nostanut päätäni siinä tilanteessa, mutta nämä järjestäjät tuli pyytämään multa puheenvuoroa ja mä en ollut mitenkään valmistautunut tietenkään tämmöiseen suureen kongressiin, mutta sanoin vain tervehdyksen suomalaisilta ja sveitsiläisiltä UFO-yhdistyksiltä. Sen jälkeen he pyysivät, kun tämä oli ohi, amerikkalaisia ei pyydetty, sen sain kuulla vasta paljon monta vuotta jälkeenpäin. Alakertaan siellä oli tässä instituutin Skalkovissa semmoinen valtava, paljon suurempi kuin tämä sali, ehkä 2-3 kertaa suurempi kuin tämä sali, rautaovien takana, niin kuin meillä on nämä pankkien ovet, hollit. Ja me ihmettelimme, että minne mut oikein viedään. Koko sali oli täys UFO-kuvia, UFO-rekvisiittaa ja Neuvostoliiton kartta, jossa oli täys niin kuin tämmöisiä nuppineuloja. Ja mä ajattelin, että mitä nämä on, niin ne ei halunnut selittää yhtäkkiä. No ei sitä, tule tänne katsomaan. Ja yhtäkkiä mä hämmästyin, koska siellä oli metsätyöntekijä Anatoli Maltsevin piirrokset hänen matkastaan toiselle planeetalle. Ja se tapahtui vuonna 1975 ja mä oon usein luennoinut aikaisemmin Anatoli Maltsevista, koska mä olin lukenut hänestä, mutta en mä tiennyt muuta kuin, että tämmöinen raportti on olemassa. Ja he halusivat näyttää, että se on totta. Ja Anatoli Maltsevin tämä piirustukset tästä matkastaan kertovat, että hän oli metsässä ja yhtäkkiä aito avaruusalus laskeutui. Hän oli metsätyömies ja humanoidit, jotka oli ihmisen muotoisia, sanoivat, että he ajoivat. Ja mies oli rohkea ja lähti. Ne lensi kuun toiselle puolelle ja siellä oli valoja, niin Anatoli kysyi, että mitä noi on. Etiet sanoivat, että se on, meillä on baaseja siellä, meillä on tukikohtia siellä kuun takapuolella. Sen jälkeen he lensivät edelleen ja sitten he laskeutuivat eräälle planeetalle ja kun ovi avautui, niin Anatoli sai elämänsä suurimman yllätyksen. Siellä häntä olivat vastassa kaikki hänen edesmenneet, kuolleet sukulaisensa ja ystävänsä. Hienossa kunnossa. Siis valoruumissa voi sanoa näin. Ihminen ei voi kuolla ja tämä niin kuin yhdistää meidät, humanoidit, kuolleet ja maanpäälliset ihmiset. Koska mehän olemme kuin joka ikinen meistä, kuin yksi vesipisara suuressa elämän meressä, suuressa universumissa, energian meressä. Ja itse asiassa me olemme kaikki yhtä. Mutta mehän olemme täysin erillisiä ja varsinkin länsimaissa me aina fiksoitutaan tähän ruumiiseen. Tämä on mies ja nainen ja lapsi ja delfiini. Sen sijaan, että me katsottaisiin suoraan silmiin, jolloin värähtelytaso tulee esiin. Elektronimikroskoopissa muistan, kun olin opiskelija, niin ihmettelin sitä, että kaikki solut, vaikka otetaan mistä tahansa ihosta tai päästä tai jostain sisäelimestä solut, niin elektronimikroskoopissa ne kaikki värähtelee. Eli me värähtelemme koko ajan, vaikka me luulemme, että me olemme solideja. Mehän olemme mukamassa solideja tässä. Me koko ajan värähtelemme. Ja se värähtelyn taso riippuu meidän mielentilastamme. Jos me olemme onnellisia ja iloisia, niin totta kai se on korkea taso. Ja jos me olemme depressiivisia ja kateellisia ja kaunasia, niin se mataloituu. Ja muistakaa, me olemme siis energiaolentoja. Ja täällä voi ymmärtää sen, että me voimme vaikuttaa toisiin ihmisiin omalla energialla, siis telepaattisesti. Se on täysin todistettu. Siitä huolimatta, että skeptikot väittävät, ettei ole mitään todistettu. Se on todella todistettu. Tiedän se jopa siitä, että eräs suomalainen naiskemisti Etelä-Suomesta otti silloin, kun oli lääninlääkäri, minun yhteyttä ja halusi tavata. Ja tulimme Ouluun Vaakunan hotelliin ja lounaalle. Se alkoi kello 11 ja se päättyi kello 23. Hän kertoi työskentelevänsä astronautti Edgar Mitchellin kanssa NASAn telepatiakokeiluissa. Silloin ensimmäisen kerran sain kuulla, että NASAlla on salainen osasto ja sitten tämä julkinen osasto. Ja salaisessa osastossa on myös osasto telepatiaa varten, koska sitä käytetään ET:iden ja ihmisten väliseen kommunikaatioon, delfiineiden ja ihmisten väliseen kommunikaatioon, eläinten ja ihmisten väliseen kommunikaatioon. Ja sitten on oma osasto ruumista poistumisilmiöille, koska sitä käytetään siis avaruustutkimuksen. On paljon helpompi rentoutua. Olen siinäkin laitoksessa ollut Virginiassa, jossa rennosti musiikin tahdissa, joka musiikki on aaltoliikettä, Pacificin, siis valtamerten
tämmöistä laineiden loiskintaa, jolloin ihminen rentoutuu ja sitten mikrofonista kuuluu muun muassa John Alexander, joka on johtanut näitä militaarikursseja, sitten niillä on kursseja siviileille. Ja sitten sanotaan, että nyt lähdet. Eli toisin sanoen silloin ihmisen tämä energia lähtee pois, aivan niin kuin auton ajaja aukaisee oven ja lähtee autosta ja paiskaa oven kiinni ja ovi jää siihen. Tutkimukset on osoittanut, että silloin ihmisen pulssi putoaa puoleen, ihmisen hengitys putoaa puoleen ja se on aivan niin kuin semmoinen kuollut ruumis. Sillä ei ole mitään tekemistä periaatteessa sen energian kanssa, mutta sillä kuitenkin on, koska kuvataan aina, itselläkin on ollut tämmöisiä kokemuksia, niin kuvataan, että jonkinlainen hopealanka pitää kiinni meitä fyysisessä ruumiissa, eli me pääsemme takaisin. Ja se tapahtuu yleensä jysähtämällä ja sitten on vähän niin kuin semmoinen olo, että mitähän on oikein tapahtunut. Siis tätä käytetään avaruustutkimuksen. On helpompi mennä Jupiterin jonnekin kuulle tämmöisessä energiamuodossa, kun lähettää raketit sinne. Sehän on selvä. Ei se ole myöskään ihan vaaratonta, koska on olemassa negatiivisia voimia myöskin universumissa, jotka saattaa estää, että ei pääsekään takaisin omaan ruumiinsa. Mulla on tehty tämmöisiä temppuja joskus aikoinaan, kun mä yritin vähän enemmän käydä tuolla avaruudessa. Silloin tilanne on vain se, että silloin ei pääse takaisin ruumiiseensa ja silloin tai kehonsa, niin silloinhan kuolee. Niin sanotusti kuolee tai halvaantuu. Että näillä asioilla ei pidä leikkiä, mutta ne pitää vaan todeta, että nämä on tosiasioita. Ja minun mielestäni Euroopan parlamentti on tehnyt ainakin jotakin hyvää asiaa, koska kun me tiedämme, että me pystymme vaikuttamaan toisiin ihmisiin omalla ajatusenergiallamme, niin me myöskin meihin voidaan vaikuttaa ulkopuolelta erilaisilla masinoilla. Esimerkiksi data satelliittilinkin kautta. Minulla oli tästä vuonna 2000 kansainvälisessä sotilaslääketieteen kokouksessa tämmöinen posteriesitys, ja se oli ilmeisesti ensimmäinen maailmassa, joka meni läpi, koska sotilaspiireissä ei haluta, että edes sotilaspiireissä tiedetään näistä asioista. Niillä on need to know, eli se, joka on niin korkeassa asemassa, se saa tietoja, niin se saa tietoja, muuten saa. Euroopan parlamentti on kieltänyt tämän teknologian vuoden 2009 suuressa 30 sivun raportissaan, joka on internetissä julkaistu. Samoin Michiganin osavaltio jo 1.1.2004 kielsi 15 vuoden vankeus tai elinikäinen vankeus, jotta tätä teknologiaa käytetään negatiivisesti toisiin ihmisiin. Ja myöskin Venäjä duuma on kieltänyt. Ja siitä huolimatta sitä käytetään jatkuvasti, varsinkin NATO-maissa ja Norjassa. Eli vaikutetaan ihmisten käyttäytymisiin. Ja tämä viimeinen erittäin paha vaikutus oli tämä terrori-isku Norjassa 22.7., joka saattoi hyvinkin olla tämmöinen niin sanottu false flag operation. Muistakaa, että kaikki iskut suunnitellaan hyvin pitkälti etukäteen. Ja tästä on sen verran todistetta, että Jens Stoltenberg, pääministeri, soitti 2 päivää aikaisemmin pääministeri Putinille ja suorastaan rukoili, että tämä estettäisiin, tämä terrori-isku. Eli se oli tiedossa ja hän oli saanut sen sotilastiedustelusta. Eihän sitä estetty. Breivik on 100-prosenttinen mind-controlattu biologinen robotti. Siis syntynyt kyllä ihmisenä tietenkin, mutta häneen on vaikutettu, hänet on ilmeisesti mikrochipattu, koska hänhän on täysin tunteeton, täysin robotti, erittäin älykäs. Ja nämä pari psykiatria, jotka joutuvat arvioimaan häntä oikeutta varten, niin sanoivat, että hän on paranoidi skitsofreeni. Ei suinkaan. He sanoivat, että hän sai 2/100 pinnaa, siis 2 pinnaa 100 psykiatrisissa kokeissa. Se tarkoittaa, että hän ei pystyisi edes kengänauhojansa sitomaan. Siis tämä on täysin väärin. Oikeus teki oikean ratkaisun, se pyytää second opinion, eli 2 muuta psykiatriaa. Pannaan arvioimaan tämä tilanne. Mutta minä ihmettelen sitä, että he eivät halua ilmeisesti totuutta, joka saataisiin hyvin nopeasti selville. Jos hänet pantaisiin MRI-röntgenkuvaan tai ortofantomografiin, joka on siis röntgenkuva hampaistosta ja päästä, niin jos siinä on mikrosiru, niin se on niin pieni, 2 mikromilliä, kun hiuksen läpimitta on 50. Et se ei enää oikeastaan näy röntgenissä, mutta se antaa signaali. Eli jokainen samassa huoneessa oleva kuulee, juu, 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 se pää alkaa huutaa, jolloin tajutaan, että hänellä on mikrosiru, häntä voidaan ohjata elektromagneettisilla säteillä. Silloin kysytään, kuka ohjas häntä ja kuka poliitikko tai mikä taso antoi määräyksen tähän. Ja miksi?
European Times, net 25.7. kolme päivää iskun jälkeen julkaisi tämän tarinan, jonka KGB SVB oli antanut ilmi, eli tämän puhelinkeskustelun pääministereiden välillä. Ja syyksi oli sanottu koko tähän terrori-iskuun, että pankkiiri USA halusi nämä öljymiljoonat Norjalta, triljoonat, pelastaakseen USA:n ekonomian ja myöskin EU:n ekonomia, mutta Norja on kieltäyt toistaiseksi. Katsotaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. Eli tämmöinen terroriteollisuus on olemassa. Haitissa 61,6 miljoonaa kerättiin. Haitilaiset on saanut 1-10% tästä. Ja siellähän edelläkin 2 vuotta jälkeenpäin asutaan telttakylissä. Eri avustusjärjestöt, jotka keräävät rahaa näihin, ne pistävätkin niitä omiin taskuihinsa, eivätkä anna niille. Eli tästä on tullut teollisuus. Silloin kun esimerkiksi New Orleansissa tapahtui tämä valtava hyökkyaalto, kun meni rikki kaikki nämä, jotka estää tämän meren tulemisen, niin kävipä ilmi, että hiukan aikaisemmin sekä Bill Clinton että George W. Bush olivat tehneet niin sanotun Katarina-fondi, eli säätiö, johon kerrattiin sitten kaikki rahat. Ja niistä meressä olevista kivistä, joita oli jäljellä, niin löydettiinkin räjähteitä. Se oli taas man-made terrori-isku määrätyistä syistä. Näitä tehdään koko ajan jatkuvasti. Ja mitä tulee tapahtumaan nyt tänä vuonna? Me olemme kuulleet Maija Kalenterista. Olkaa aivan rauhassa, sillä ei ole mitään tekemistä näillä tapahtumille periaatteessa, paitsi on tietysti Maija-kansa on ollut olemassa, Intiaanin kansa Jukutanin liemimaalla ja Meksikossa, ja ne ovat jättäneet perintöjä, pyramideja, metallitauluja ja kiveen hakattuja tietoja. Muun muassa yksi on hyvin mielenkiintoinen. Siinä on ihmishahmo, jolla on kypärä päässä, ja selvästi se ohjaa avaruusalusta. Ja Maija-kansa piti elää ainakin niiden tietojen mukaan, joista minä olen lukenut 400-830-luvulla. Ne olivat erittäin älykäs kansa, erittäin astronomisesti tietoisia ja matemaattisesti, ja pystyivät myöskin tulevaisuutta ennustelemaan. Ja miksi tämä 2012, niin eräs tämmöinen aikakausi niin kuin päättyy heille. Ei se tarkoita meille yhtään mitään, mutta ne, jotka tätä maapalloa hallitsevat, niin ne käyttävät ihmisten pelkoa hyväkseen. Ja nyt on kehitetty tämmöinen myytti, että nyt tulee maailmanloppu tai joku muu. Ei varmasti tule, mutta mitä tulee, muistakaa, 85% pitää hävittää. Niin tulee entistä enemmän tsunameja, entistä enemmän maanjäristyksiä. Ne on kaikki man-made, koska Alaskassa pystyy niitä tekemään. Ne on nimenomaan tehty nämä pulssiaset sitä vasten. Ja meillä on, moni ei edes tiedä, niin meillä on Skandinaviassa Tromsön ulkopuolella, niin on tämmöinen miniharppi, joka on Euroopan suurin tämmöinen pulssiase. Ja sitten vielä Vuorejassa, joka aika lähellä täällä meitä siis Vaadoissa, on myöskin Globus 2, jonka sade ulottuu suoraan Roomaan saakka, ja se on amerikkalaisten omistama ja operoima, virallisesti tietysti suomalaiset. Siis norjalaiset tietenkin. Kaikki niin kuin pannaan tämmöinen fasaali, joka hoitaa, mutta kuka siellä taustalla toimii, niin se on aivan joku toinen. Eli kuka hallitsee tätä maailmaa? Suunnitelma tälle vuodelle, ja muistakaa, nämä on vain suunnitelmia, joiden ei tarvitse toteutua, mutta ne on hyvä tietää. Olihan suunnitelma, että vuonna 2000 kaikki menee mäsäksi ja tietokoneet rikkoutuvat ja tapahtuu vaikka mitä. Ja mitään ei tapahtu. Eli jotakin tapahtuu, että suunnitelma ei mennytkään perille. Eli aivan samoin voi tapahtua nyt. NASA on antanut varoituksia määrätyille päiville viime syksyksi, ja mitään ei tapahtu. Never a straight answer. Ja jos ajattelette niitä NASAn ilmoituksia, kun virallisesti lähetetään avaruuteen, niin siellähän on aina sitten televisiokamerat. Ne menee sisälle, astronautit, ne filmataan, ja sitten kun ne tulee ulos, niin ne tulee heiluttaen kättä, ja hei hei, nyt me ollaan tultu takaisin. Harva ihminen tajuaa, mikä petos tässä on. Nimittäin ensimmäisiä kertoja, kun filmattiin, kun ne tuli takaisin, nehän ei pysty kävelemään. Ne kannettiin avaruusaluksista ulos, koska ne on ollut painottomassa tilassa niin kauan aikaa ilmassa leijuen. Ne ei pysty kävelemään. Koko niiden fysiologia muuttuu. 3-4 päivän aikana niin veri tuppautuu kasvoihin, ne tulee turpoavat.
Niillä muuttuu koko tämä hormonibalanssi ja esimerkiksi loppuelämäksi ne joutuvat syömään kalkkitabletteja. Ne eivät siis pysty tulemaan, hei, me ollaan käyty kuussa. Tämä on petosta. Silloin kun ne meni sinne, niin sitten televisiokulu sanoi, että hei, tulkaa takaisin, me filmataan, että te tulette ulos. Ja tämä on mennyt aivan täysin suurelle osalle ihmisiä. Nyt ensimmäiset avaruusturistit, jotka oli, ne kannettiin oikeasti ulos. Koska ihminen ei pysty kävelemään. Se joutuu astronaut kävelee, opettelee kävelyn uudelleen. No, Blue Beam. Kuinka moni on kuullut tämmöistä nimestä kuin Blue Beam? Ei kuin 5 ihmistä. Se on NASAn projekti, joka on ollut jäissä monta vuotta odottaen nyt sopivaa ajankohtaa. Ja se saattaa olla nyt 2012 se ajankohta. Se on nimittäin false flag, sanotaan jälleen. Ne tekeytyvät ulkoavaruuden asukkaiksi ja näillä man-made omilla avaruusaluksillaan tulevat hyökkäämään maaplaneetan kimppuun. Muistakaa, jos tämä tapahtuu ja tulee jonkinlainen hyökkäys, niin tietysti se on pelottavaa, mutta se ei ole niin pelottavaa kuin tietää, että nämä nyt on vain amerikkalaiset ja venäläiset, jotka hyökkää, että ne ei ole mitään yliluonnollisia olentoja jostain muualta. 50 000 vuoteen ei ole kukaan niin kuin hyökännyt maaplaneetan kimppuun, niin miksi ne yhtäkkiä hyökkää? Ei ole mitään syytä hyökätä ihmistenkään muurahaiskeon kimppuun, eikö niin? Muurahaiset on hirveän fiksuja. Siellä on ensiapuryhmä, jos tallaatte, niin heti tullaan ottamaan nämä kuolleet ja viedään pois. Siellä on lastenhoitajat ja siellä on kuningata. Se on täys upea yhteiskunta. Mitä ne tietää meistä ja maaplaneetasta? Ei yhtään mitään. Me ollaan täsmälleen samassa tilanteessa, jos ajatellaan ulkoavaruuden asukkaita, kun ne katsoo meitä. Me ollaan tämmöinen ihan pieni niin kuin muurahaiskeho, siis tämmöinen keho. Ja me, jotka luulemme, että me olemme universumin suurin piirtein älykkäimpiä olentoja. Se on hirveä isku meidän egollemme. Mutta jos ihmiset tajuavat tämän, alkavat saada enempi tietoa, niin me voimme kehittää itseämme. Ja mikä on se kehitysmahdollisuus, niin se on esimerkiksi meditaatio. Eli voi hiljaisuudessa yrittää saada kontaktia niihin dimensioihin, jotka ovat olemassa, mutta joihin me päivätajunnassa tavallisesti emme saa kontaktia. Tämä on niin yksinkertainen asia, kun meillä on televisiot ja radiot, niin televisiokanavassa on monta mahdollisuutta, kanavissa on mahdollisuuksia. Ja jos jollakin ei ole Sky Channelin antennia, eikä se osaa painaa sitä nappia, niin se sanoo, että ei tämmöistä taivaskanavaa ohjelmaa olekaan. Mutta se, jolla on se antenni ja nappi, niin sehän tulee esille. Mehän voidaan vaihdella niitä jatkuvasti. Ja se, mikä on hyvin vaikeata ihmisten ymmärtää, on aika. Eli mehän puhumme eilisestä, tästä päivästä ja huomisesta. Kaikki tapahtuu nyt avaruudessa. Nyt. Eli tässä tilassa, missä me nyt olemme tässä, niin me olemme keskittyneet tähän telkkariohjelmaan. Mutta jos me vaihdamme kanavaa, niin me itse olemme toisessa ohjelmassa, aivan toisissa olosuhteissa, aivan toisessa ruumillisessa muodossa. Ja tämä on tietysti hyvin vaikea ymmärtää, niin mä yritän selittää sitä sillä tavalla, että ajatelkaa, että unessakin me olemme eri puolilla maaplaneettaa tai vaikka avaruudessa, ja kuitenkin meidän ruumiimme makaa yleensä sängyssä. Eli meillä on paljon vielä oppimista ihmisenä olemisesta, mutta periaatteessa sanoisin, että tämä vuosi todennäköisesti tulee olemaan muutoksen vuosi siinä, että ihmiskunta saa enemmän ja enemmän tietoa näistä asioista. Ja kun ihmisillä on tietoa, niin silloinhan se voi käyttää sitä tietoa hyväkseen toivottavasti positiivisella tavalla. Tähän saakka me olemme käyttäneet tietoa ulkoavaruudesta negatiivisesti. Se on solutettu suuriin firmoihin, jotka sitten tätä ET-teknologiaa kehittävät edelleen, kehittävät aseistusta. Nyt on elektroninen sodankäynti se viimeinen huuto, kemiallinen sodankäynti ja psykologinen sodankäynti. Ja esimerkiksi ET-lehdessä oli tässä kerran yleislääkärin palsta, erittäin hyvä yleislääkäri yleensä vastannut, mutta minä huomasin, että vanha nainen, 76-vuotias, oli kirjoittanut hänelle tai lääkärille ja sanonut, että hän ei uskaltanut puhua tästä asiasta kenellekään, mutta hän herää öisin ja ihan kuin kaasua tulisi huoneeseen ja hän saa hirvittävät rytmihäiriöt. Ja oli hyvin huolissaan tietysti. Niin tämä lääkäri vastaa, että kaikella arvovallalla, mikä hänellä on lääkärillä, teidän pitää mennä mielenterveystoimistoon. Se oli musta niin törkeä vastaus, koska mä tiedän, että kemiallista sodankäyntiä käydään harjoittelemassa muun muassa vanhojen naisten, yksinäisten naisten kohdalla. Ne on turvattomia,
Niillä on perheyhteisöä, joka auttaa, ja kaasut johdetaan ilmanvaihtokanavien ja vesijohtojen kautta. Ja katsotaan, miten ne reagoi. Jos ne sitten kuolee, niin depopulaatio-ohjelma on niin kuin vain yksi jälleen mennyt. Ja tämä lääkäri vastasi siinä vielä, että ja sitä paitsi, että jos kuulee ääniä, niin silloin varmasti niin pitää mennä mielenterveystoimistoon. Mä kirjoitin lehteen vastineen ja sitä ei julkaistu, mutta sanoin, että lähettäkää edes tälle henkilölle tämä second opinion. Että militaarissa on tänä päivänä niin sanottu synteettinen telepatia, joka esiteltiin vuonna 1990 ja USA:ssa Fort Braggin varuskunnan sairaan kenraalin toimesta. Ja ne pystyvät elektromagneettisesti lähettämään kenelle tahansa meiltä, varsinkin jos on mikrosiru. Ja jokainen teistä, joka otti sika-influenssa, niin teillä on nyt mikrosiru. Se oli koko sika-influenssan niin kuin tarkoitus ja tämän uuden influenssarokotteen tarkoitus, että saadaan ihmiset sipattua ja kontrolliin. Silloin ihminen täydellisessä kontrollissa. Ja miksi meidän pitäisi olla kontrollissa? Esimerkiksi meille annetaan käskyt, niin kuin näille sarjamurhaajille. Ne saa käskyt suoraan aivoihin. Ja ne on robotteja ja ne toimii. Ja tämä on minusta hyvin vaarallinen kehitys, koska ihmiskunta robotisoituu totaalisesti, jos emme tee protestia. Eli ainakaan älkää ottako yhtään rokotetta ikinä enää ja ainakaan ei lapsia. Ette halua heistä biologisia robotteja sitten, jotka tekee niin kuin tietokoneohjelmointimäärä. Nämä on hyvin kovia asioita. Ja mä varoitin ihmisiä tässä YouTubessa ennen tätä rokotushommaa, niin se 10 minuutin ohjelma sai 4 miljoonaa hittiä kaikilla maailman kielillä, kiinaksi ja arabiaksi ja koreaksi ja japaniksi ja venäjäksi ja vaikka millä. Se on se kieli, jota mä en edes tiedä, mitä ne oli. Eli ainakin osa ihmisistä niin kuin kuunteli eikä mennyt rokotettavaksi. Ja tämä lääkäri sitten vielä, just kun sanoi, että jos kuulee ääniä, niin pitäisi sanoa samalla, että synteettinen telepatia on olemassa, ihmisiä valitaan koehenkilöiksi, siviiliväestöä, ja Amerikassa, ehkä meillä ei ole, mä en tiedä niin paljon Suomen tilanteesta enää, niin Amerikassa on Blue Mouse-niminen tämmöinen mikrofoni. Ja jos ihminen kuulee ääniä, niin se Blue Mouse-mikrofoni voidaan panna sen pään viereen, ja kaikki ihmiset siinä samassa salissa kuulee just ne samat sanat, jotka tämä ihminen kuulee omassa päässä. Tämä on vaan teknologia. Mutta ihmisethän leimataan, ettei nämä tiedot menisi eteenpäin. Ja mä sanoisin näin, että ei ole kovin helppoa kertoa näistä asioista, koska joka kerta kun vaan esitellyt jotain muuta, niin kotiryövätään tai tehdään ja on ollut murhayrityksiä ja tämmöisiä, mutta on aina pelastettu. Jostakin kummallista syystä tulee energia avaruudesta, joka pelastaa. Ja näin ollen mä voin todeta, että kukaan muukaan ihminen ei voi kuolla ennen kuin se on tehnyt elämän tehtävänsä. Ja jos me kysytään, mikä on sitten sinun elämäntehtäväsi, niin ei kukaan muu voi vastata siihen. Sitä pitää kysyä omalta itseltä, omalta sydämeltä. Ja se voi olla esimerkiksi, että olla perheenäiti. Auttaa lapsiansa, rakastaa lapsenlapsiansa, se on erittäin suuri elämäntehtävä, koska silloin antaa koko ajan vaan rakkautta, saamatta titteleitä ja saamatta palkintoja tai muuta tämmöisiä. Eli jokaisella on oma elämäntehtävä. Ja ennen kuin se elämäntehtävä on loppu, niin me emme voi muuttaa dimensiota. Ja ajatelkaapa nyt kaikkia niitä poismenneitä omaisiamme, äitiä, isiä, ketä tahansa. Heihin voidaan olla yhteydessä ja yleensä unessa. Ja varsinkin jos me pyydämme sitä, niin yhtäkkiä me saatamme nähdä unta ja aamulla sanomme, että olipa kummallinen uni, että näin, että isä tuli ja sanoi niin ja niin. Me emme koskaan tule ajatelleeksi, että kenties me itse olimme ruumista poistuneena ja olimme sillä samalla dimensiolla. Eli ihmiskäsitys ja ihmiskuva pitää muuttua ympäri maailmaa, varsinkin läntisessä maailmassa. Ja koska aika näyttää rientävän, niin sanoisin tässä lopuksi, että tärkeintä on muistaa, että me lähdemme ajattelemaan sydämellä, eikä järjellämme. Ja erittäin tärkeää muistaa, että ihminen ei voi kuolla ja me emme ole, emmekä ole koskaan olleet yksin maailmankaikkeudessa. Nyt on teidän vuoronne, jos on kysymyksiä, kommentteja tai vastalauseita, olkaa hyvä. Kuka uskaltaa rikkoa jää? Norjassakin siihen kestää kauan. Ne on hyvin, hyvin varautuneita.
kun näitä galluppeja katsoi eri maista, niin se oli aika jännä, että norjalaiset Pohjoismaista, niin ne oli huonoimpia lainausmerkeissä näissä telepatiassa ja selvänäössä ja kontaktissa kuolleiden kanssa. Niillä oli Norjassa pelkästään, mä muistan näitä ulkoa, niin oli 18% telepatiaa, siellä oli 7% klärvoajanssia, siis selvänäköisyyttä, ja 9% vain kontaktia kuolleiden kanssa, kun vertaa näihin muihin ihmisiin, jotka muut kansat, varsinkin Italia, Espanja, avoimempia ihmisiä, niin niillä on paljon enemmän kontakteja. Eli ne uskaltaa myös kertoa niistä. Ja mä en usko, että norjalaiset periaatteessa on sen kummallisempia kuin suomalaisetkaan. Mutta toisaalta siellä 5 kertaa enemmän pistetään ihmisiä mielisairaalaan kuin muissa Pohjoismaissa. Eli kyse on nyt sitten, että ovatko tosiaan norjalaiset niin paljon mielisairaampia, vai onko se, että se niiden lainsäädäntö on NATO-lainsäädäntöä, jossa ihmiset viedään mielisairaalaan vastoin tahtoa, vaikka ne eivät ole vaaraksi itselleen eivätkä toisilleen. Näin ei vielä ainakaan meille tässä vaiheessa tapahdu. Minäpä olen nyt rohkia ja uskallan kysyä. Joo. Vaikka se katsotaan täällä Suomessakin, että on mielisairas, jos on. Mä olen ollut kontaktihenkilönä 16 vuotta, tulee keväällä täyteen 17 vuotta. Niin mä kysyn, että voiko se koskaan loppua? Siis voiko mikä loppua? Kontaktihenkilöys vai tämä mielisairaksi? Ei kun kontakti sieltä. Kyllä se voi loppua periaatteessa. Esimerkiksi jos ihminen sairastuu fyysisesti, niin silloin hän ei jaksa enää kohottaa tätä henkistä tasoansa. Joo, mutta nämä parantaa sairauksia. Kyllä, on sellaisia, että reumasairauksia ja pitkiä sairauksia ja nivelvaivoja ja kaikkia, ne parantaa niitä. Kyllä. Niin sen takia ne varmaan viipyy sitten niin kauan. Siis niiden kontaktit voivat loppua tai ne voivat jatkua. Ne riippuu nimenomaan kontaktihenkilön henkisestä tasosta. Ja että ne pystyy parantamaan sairauksia, se on ihan selvä. Mutta on asia, mitä ihmiset, varsinkin lääkärit, ei tiedä, että monissa maissa on tutkimuksia, ja varsinkin Venäjällä on ollut hyvin paljon, vuosikymmenet tutkimuksia hiilimistä, eli niin sanotusta henkiparannusta. Henkisana on vähän väärä. Mä käyttäisin mieluummin terapeuttinen kosketus, jota käytetään Amerikassa akateemisissa piireissä. Eli ihmisen kosketus toiseen ihmiseen voi laukaista, varsinkin kun tämä niin sanottu parantaja, joka parhaassa tapauksessa voisi olla lääkäri, koska silloin se pystyy tekemään myös diagnoosikin paremmin ehkä kenties. Niin joka tapauksessa se energia, joka lähtee virtaamaan siitä parantajasta, se on mitattu. Se voidaan mitata herkillä laitteilla. Ja mä oon itse pystynyt esimerkiksi tuumorin sulattamaan ja muuta, siis tämmöisen kasvaimen. Ja mä järkytyin sitä aivan hirveästi, että kuinka tämä on mahdollista. Sitten mä rupesin opiskelemaan tätä asiaa. Eli kuka tahansa meistä periaatteessa voi olla myös parantaja, jos me antaudumme sille, että energia virtaa ja me olemme empaattisia. Sinne vaaditaan, että pitää olla jonkinlainen rakkauden energia sitä potilasta kohtaan. Ja esimerkiksi Neuvostoliiton tutkimukset on aivan uskomattomia. Siellä oli eräs hyvin tunnettu parantaja, niin se piti käsiänsä tällä tavalla keskitty. Ja sitten lähti valtavat energiavirtaukset, kun tuntuu pistelyynä ja kuumuutena. Sitten pantiin tämmöinen nyrkin kokoinen suurin piirtein niin tennispallo siihen keskelle. Se tennispallo oli 10 sekuntia siinä energiavirrassa, sitten se putosi. Ja hän oli sitten hirveän hikinen ja sydän hakkasi, että se on raskasta tehdä tämmöisiä temppuja. Mutta jos ajattelette nyt, että mitä ajatukset voi tehdä toiselle. Ajatushan on energiaa. Jos se on negatiivinen ajatus, niin se on todellakin hyvin paha vaikutus siihen ihmiseen, jota me ajatellaan negatiivisesti. Ja jos me taas ajatellaan positiivisesti, niin me voidaan ihan pelkällä ajatuksella parantaa itseään. Koska me silloin käsittelemme tätä energiaruumista, eikä sitä fyysistä. Ja ensin on aina energiaruumis sairastuu, jos ihminen vaikka sairastuu syöpään, joka on muuten surun syy hyvin usein, ne on emotionaalisia nämä sairaudet. Niin se näkyy energiaruumissa jo sellaisena tummana alueena. Ja silloin voi sanoa, että tonne voi tulla jotakin, että täytyy tsekata tätä aluetta ja siellä sitten löytyy syöpä. Eli me kaikki olemme parantajia. Muistakaa ne, jotka teillä on lapsia ja lapsenlapsia, niin kun ne vähän kolhasee itsensä, niin äiti tulee ja vähän puhaltaa sitä ja vähän paijaa, niin sehän iloisena lähtee pois. Me emme käytä tätä valtavaa energiaa, joka meillä on, hyvyyteen parantamaan toisiamme, itseämme ja koko maapalloa. Mutta kaikki voivat pystyä. Ja nyt on sellainen tilanne tänä vuonna, että ennen kuin vuosi on lopussa, niin mä oon sitä mieltä, että joka ikisen pitäisi edes minuutti päivässä ajatella positiivisesti.
että parannetaan tämän maailman tilaa. Koska tulee erittäin pahoja tuota man-made tämmöisiä katastrofeja erilaisissa muodoissa, kuivuus, metsäpalot, me luullaan, että ne on normaaleita. Sitten totta kai on myöskin normaaleita, mutta myöskin niitä on tullut niin tiheeseen nyt ja nämä maanjäristykset. Ketään ei voi syyttää murhasta. Tsunami, ei ketään voi syyttää. Tulee sähkökatkokset, koska tulee valtavat myrskyt. Ketään ei voi syyttää, se on luonnon katastrofi. Kyllä ne istuttaa omiakin tieteitä tekevät ihmiselle. Mutta se vaan, että ne antaa lääkkeitä joko suuntaan nenän kautta. Nyt on ymmärtänyt. Niin, että ne istuttaa ihmiseen omia näytteitä. Ja te puhutte nyt näistä mikrosiruista. Kyllä periaatteessa niin suurin osa mikrosiruista, mäkin luulin joskus 30 vuotta sitten, että ne tekee näitä. Se on tehty mind-controlilla hyvin paljon. Ei niiden tarvitse, ei meidän tarvitse pistää muurahaisia mitään mikrosiruja, että me hallitsisimme muurahaisia. Ei meidän tarvitse. Meillä on paljon suurempia mahdollisuuksia kontrolloida. Siis nämä mikrosirut istutettiin ainakin varmuudella vuodesta 1952 CIA:n toimesta hampaisiin ja tähän aivoihin. Nykyisin ne voidaan panna silmiin, korviin, ne voidaan panna kättelyssä. Esimerkiksi kuulin juuri Jyväskylässä eilen, kun olin luennoimassa, että Donald Trump ei koskaan kättele. Musta hän tietää, että kättelyssä voi saada mikrosirun tämmöisen 2 mikromilliä. Ja kun se kerran on sulla jossakin ruumissa, niin silloin sä olet sitten, jos he haluavat, niin orjana teet juuri niin kuin halutaan. Eli nämä on ihmisten tekemiä, mutta ne pannaan, että ET on tehnyt, ET kidnappaa meidät, ET vie meidän avaruusaluksia ja muuta. Jos ne tekee sen, niin ne tekee sen positiivisessa mielessä, koska ne ei missään tapauksessa tule tänne murhaisia tapaa, niin kuin me teemme. Eli tämä ajatus on upside down. Kaikki, mitä te virallisesti kuulette näistä asioista, ja mä en ole mikään virallinen. Ja tarkoitan, että virassa, NASAssa tai muussa tämmöisessä presidentti antaa, niin pistäkää se ylös alas. Ja muistakaa, että timing is everything. Milloin tätä tietoa annetaan? Se on täysin ratkaiseva. Ja toinen kysymys, who benefits? Eli kuka voittaa? Kuka voittaa tässä, kun näin tapahtuu? Silloin nämä on ollut siellä taustalla, mutta aina pannaan joku muu. Sanotaan Michael Jacksonin kuolemaa. Siellä on se lääkäri nyt syytettynä. KGB, SVB paljasti, että sinä yönä, kun Michael Jackson kuoli, niin taivaalta tuli juuri tämmöinen satelliittien kautta valtava isku suoraan häneen, siihen taloon, missä hän oli, ja hän kuoli hän siihen paikkaan. Mutta eihän tämmöistä saas kertoa, että kuka sen teki. Timing is everything. Eli miksi juuri silloin? Koska hän aikoi laulaessaan kertoa näistä asioista, mind controlista, ja mitä ihmisille tehdään. Eli se oli se taimi, eli estettiin. Sama tehtiin John Lennonille. Se on USA:n tiedustelupalvelu, joka oli taustalla näissä asioissa. Ja varmasti KGB tekee samaa, koska nehän kaikki ovat yhteydessä. Meillä tiitisen listaa ei anneta ulos sen takia. Sen takia nimenomaan, että silloin niiden yhteydet näihin toisiin tiedustelupalveluihin katkeaisivat. Ja he ovat lojaalimpia toisille tiedustelupalveluille kuin omalle kansalle. Tämä on vaan kylmiä tosiasioita. Kysyisin Nikko netissä perinnyltä ympäri maailmaa tämmöisiä erikoisia ääniä. Saadaan nauhalle, niin mitä nämä ovat? Joo, mä Jyväskylässä joku kysyi tätä samaa. Mä en ollut kuullut näistä, mutta se on aivan selvä. Aivan varmasti selvä, että ne on man-made. Ne valmistaa meitä nyt siihen mahdollisesti. Ensin me kuullaan ääniä, niin kuin tämmöistä, mistä nämä nyt tulee. Jos se tulee tämä blue beam, että tulee niin sanottu isku, tai sitten ne valmistelee sitä, joka on myöskin suunnitelmissa, tapahtuuko en tiedä, mutta semmoisia on tapahtunut. Esimerkiksi Jugoslavia-alueellahan on ollut tämmöisiä Neitsyt Marian tämmöisiä apparaattioita, nyt taivaalla ihmiset on nähnyt. Ja nyt ne on kaikki man-made, ne on laserilla tehty, hologrammeina, ja nyt ne suunnittelee eri puolille maailmaa samanaikaisesti. Luterilaisiin maihin ja katolisiin, siis tämmöisiin kristittyihin maihin, tulee Jeesus taivaalle ja puhuu meidän kielellämme. Me kuulemme kaikki. Muslimimaihin se tulee Mohammedi, buddhamaihin tulee Buddha. Eli suurten uskontojen tämmöiset johtajat, jos voi sanoa näin, tai nämä ikonit, tulee taivaalle ja ihmisethän niin kuin kauhistuu, että mitä tässä tapahtuu. Se on ilmeisesti ajateltuna positiivista, että kaikki uskonnot yhdistyy.
Koska pitäisihän olla maailmanuskonto. Eihän, sehän on ihan sama, mitä nimityksiä me käytetään, mutta on olemassa yksi suuri voima. Ja musta oli erittäin hyvä tämä universumin niin kuin energia tämmöisenä voimana. Eli se valmistaa meitä kyllä aivan selvästi, että jotain tulee tapahtumaan. Mutta muistakaa, että ei se ole vaarallista. Ja jos on, niin tehkää niin kuin NASA varotti. Hankkikaa radio, jossa on batteri. Hankkikaa kynttilöitä, tikkuja. Ja jos tulee 3 päivän pimeys, ajatelkaa 3 vuorokauttakin. Ei näe ulkona, ei näy sisällä, ei ole missään sähköjä. Mutta kun teillä on nämä taskulamput joka huoneessa ja muuta, niin menkää nukkumaan ja herätkää 3. päivänä. Miten pystyy oman kodin suojaamaan, ettei... jos nämä on tämmöistä man-made-teknologiaa, esimerkiksi mind control-systeemeillä ja mulla, niin et pysty millään suojaamaan muuta kuin sen, että meditoit ja pyydät apua universumilta. Siis sun oma energias pyytää apua, jolloin se yhdistyy korkeampaan energiaan, niin se voi auttaa sua. Mutta siis mitään mekanismeja ole. Armeijoilla on tietysti, mutta ei meillä ole tavallisilla ihmisillä mitään mahdollista saada armeijoiden näitä laitteita käyttöön, jolla ne pystyy kyllä torjumaan kaikkea. Mutta se on sitten korkeampaa teknologiaa, varsinkin USA-asioilla. Ole hyvä. Haluaisin kysyä semmoista asiaa, kun 17. joulukuuta täällä Oulussa, niin oikein tuossa perheen kanssa liittiin kaivaa. Puhun lujaa, kun mulla on pistänyt vaikutkorviin, niin mä kuulen huonosti. No ehkä semmoista asiaa kysyisin, kun 17. joulukuuta, niin perheen kanssa... Siis 17. joulukuuta, niin oman perheen kanssa ajettiin autolla tuosta Kaijoharjun ohi. Ja yhtäkkiä mies näki semmoisen omituisen valoilmiön, joka meni lujaa. Ja saman tien minä kysyin, että mitä tapahtui, sammuko meillä autosta valot, mutta autosta ei sammunut valot, vaan siltä kohdin kaikki katuvalot sammuivat. Sen jälkeen jatkoimme eteenpäin, olimme menossa appiukon 85-vuotis syntymäpäiville. Ja sitten jonkun ajan päästä tuli uudestaan tämmöinen valoilmiö, jonka mies näki, mutta minä ja tyttö ei nähty. Mutta sitten kun se tuli 3. kerran, myös minä näin sen. Ja minun mielestä se oli vähän semmoinen niin kuin terävän kolmion mallinen. Ja sitten kun me lähdettiin sitä syntymäpäiviltä, me sanoin, että ajetaanpa takaisin sitä samaa reittiä, katsotaan, että ovatko valot syttyneet uudelleen. Niin valot eivät olleet katulampussa syttyneet uudelleen, niin haluaisin tietää, onko jotakin tämmöistä ollut muuallakin samaan aikaan, että mikä tämä valoilmiö oli, koska töissä kun juttelin, en ollut nähnyt lehdessä mitään, että tästä olisi puhuttu, niin joku vaan mietti, että jossakin vaiheessa on kuullut, että se olisi ollut luistelukentän valon heittimet, mutta minä en oikein allekirjoita sitä, koska se meni tosi lujaa, että sitä ei valoheitin kyllä minun mielestä ollut, että mikä tämä olisi voinut olla. Mä en pysty sanomaan, mikä se on ollut, koska on tämmöisiä monia tarinoita, mutta yksi asia on, että UFOt kyllä sammuttavat valoja, ne vaikuttavat elektronisiin laitteisiin, ne vaikuttavat jopa niin, että atomivoimalaitoksia ne on joskus pistänyt kertakaikkiaan kiinni, joka on ihan hyvä, se on selvä sanoma, että älkää käyttäkö atomienergiaa, koska se on tuhoisaa. Mutta jokainen tulkitsee omalla tavallaan. Valitettavasti nyt on sellainen tilanne, että ympäri maapalloa on vaihdettu eri kaupungeissa, eri teitten varsilla, kattokaapa noita valoja. Ne on laitettu erilaisiksi kuin ne oli 20 vuotta sitten. Eikä ihmiset ajattele tätä. Ne on eri frekvenssiseksi laitettu niin, että elektronista sodankäyntiä varten ne voidaan muuttaa. Ja jos halutaan, niin ne kaikki sammutetaan kerralla, tulee pimeätä, tai sitten pannaan määrätty aggressiivinen frekvenssi päälle, ja meistä tulee kaikista aggressiivisia, tai meistä tulee kaikista depressiivisia, riippuen ihan siitä frekvenssistä, värähtelytasosta, mikä pannaan päälle. Muistakaa, että me olemme elektromagneettisia olentoja ja kaikki tämä frekvenssi, hyvä ja huono, vaikuttaa meihin. Mutta varautukaa ja olkaa iloisia siinä mielessä, että meillä on kaikki tänään vielä hyvin. Meillä on ruokaa ja juomaa ja meillä on valoja ja suhtaudutaan positiivisesti vuoteen 2012. Jos me joka ikinen ajattelemme positiivisesti, ettei nämä pahat skenaariot, 3. maailmansota, USA ja Israel hyökkää Iraniin, jolloin tulee atomiholokausti, niin silloin on hyvin paha asia. Mutta eräät kontaktihenkilöt ovat saaneet tietoa, että ulkoavaruus ei salli, että me teemme tämän, että me tuhoamme itsemme tällä tavalla. Että katsotaan. Mutta jos niitä tulee sieltä, niin ottakaa vastaan iloisesti. Ja jos tulee tuhoa, niin tiedätte, että se on maalliset, jotka tekevät sen.
Se oli vielä joku. Kovasti. Mitä mieltä sä oot siitä asustaako tässä maapallolla niin muita rotuja? Mä en nyt kuule, kuule valitettavasti. Nouse ylös, niin tuota se kuuluu. Tai eikö se ole mikrofonissa? Niin, semmoista kysyisin, että mitä sä oot siitä mieltä, että asustaako täällä maapallolla muita rotuja, esimerkiksi reptilian viskoja tai haromaita tai jotain? Musta se on täyttä roskaa. Joo. Mä tunnen David Icken, mä tunnen melkein kaikki nimet tällä alalla, koska mä oon vuosia käynyt kongresseissa, jotka on suljettuja tai avoimia, koska niissä saa todella tietoa. Ei mistään lehdistöstä ja muualta saa sillä tavalla. Davidellä on erittäin upeat kanavat ja sillä on hirveän hyvää tietoa. Mutta tämä reptiiliasia, ja kun se sanoo, että englannin kuninkaalliset muuttuvat reptiileiksi ja muuta, täyttä roskaa. Mutta hypnoosissa voidaan saada kuka tahansa näkemään kenet tahansa. Sä voit nähdä mut vaikka minkälaisena olentona, jos sut hypnotisoidaan. Eli jos sinun muun muassa mind control -metodeilla vaikutetaan, niin ne varmasti näkee asioita, joita niin kuin ei periaatteessa ole. Semmoisen tiedon saaminen, jonka mun mielestä David on saanut, niin se ei ole mahdollista ilman, että hän on todellakin sisäpiirissä. Niin sanotusti, ja silloin on pakko antaa myös disinformaatio. Ja mun mielestä ehkä 50% ja muu on totta. Ja paras informaatio, disinformaatio on se, joka pistetään sekaisin oikeaan ja väärään informaatioon. Niin ihmiset ei enää tiedä, mitä ne uskoo. Mutta unohda koko reptiilit. Se on totta, että on erilaisia rotuja, niin kuin mä sanoin, ulkoavaruudessa. Ja sekin on totta, että moni meistä, en uskalla sanoa, että kaikki, mutta hyvin moni meistä on asunut toisilla planeetoilla ennen kuin me tultiin tänne, ja se muisti on siellä. Se on muisti, ja kehen otetaan yhteyttä lainausmerkeissä omiinsa. Eli silloin, jos sä oot ollut jollakin planeetalla vaikka edellisessä elämässä, niin sanotusti, edelleen sanoo, että nyt tää on time, silloin sä oot siellä nytkin, mutta kuitenkin, niin sinun otetaan yhteyttä ja yritetään, niin kuin, että muista, mikä sun tehtävä on, muun muassa tiedon levittäminen. Ja kun tätä ajatellaan, niin se räväyttää kertakaikkiaan pankin, että hyvänen aika, mitä on itse asiassa olla ihminen? Me olemme multipersoonia tässäkin, ja auta armias, jos lääkärille sanotte, että mulla on multipersoonia, että mä oon tänä päivänä toi ja seuraavana tuo, niin kyllä poppii menee ja lujaa. Tässä on kyllä paikka, niin kuin, että pitäisi lääkärikuntaa vähän niin kuin neuvoa, mutta lääkärilehdillä on täysi tarvo, näistä ei saa puhua. Ne ei ota minkäänlaista niin kuin tämän alan tietoa vastaan. Mä kyllä kirjoitin Duodeckimin maailman ensimmäisen artikkelin ruumista poistumisilmiöstä ja kuolemanrajakokemuksista jo vuonna 1983, ja se oli maapallolla ensimmäinen. Ja mind controlista 1999 spekulaan oululaiseen tähän yliplaitteen lääkärilehtiin. Et usko siis näihin negatiivisiin olentoihin maapallolla? Anteeksi, mä en kuule taas. Siis et usko näihin negatiivisiin olentoihin olemassaoloon tällä maapallolla? Sanotaanko näin, että mun mielestäni negatiivisuutta tällä maaplaneetalla on niin hirvittävästi, että me ei enää tarvita lisää avaruudesta. Mitä me tarvitaan avaruudesta, niin me tarvitaan enemmän rakkautta. Tämä on kyllä totta. Sun oli vielä. Uskotko enkeleihin? Täh? Uskotko enkeleihin? Uskonko enkeleihin? No sanotaanko tällä tavalla, että sä voit kutsua niitä enkeleiksi ja mä kutsun niitä eeteiksi. Onko siinä jotain eroa? Ne lentävät tuolla ilmassa, ne auttavat, pystyvät kaikenlaiseen, ja väittäisin näin, että kyllä meillä jokaisella on lainausmerkeissä suojelusenkeli. Käytetään sitä nyt ihan mitä nimitystä halutaan. Eli uskotaan, toivotaan ja rakastetaan, ja toivon teille hyvää iltapäivää. Kiitos.